vai mun kanavan nimen? Kyllä, mä vaihan mun kanavan nimen. Mä en tiedä, onks mä vaihtanut sen, kun tää video tulee, mutta... No, kuitenkin. Ja tämän kanavan nimeksi tulee Miro Wallin, joka yllättäen on mun oikea nimi. Ja tää on ollut aika niinku pitkään mun mielessä. Ja mä ajattelin, että nyt olisi niinku vihdoin aika toteuttaa tää. Suurin syy siihen, että mä vaihan mun kanavan nimeä, on mun kanavan sisältö ja tuleva sisältö. Mä alkoin tekemään enemmän muita videoita kuin pelivideoita. Ja mä haluan tulevaisuudessa jatkaa samalla tavalla. Joten mun mielestä on aika niinku tyhmää, mun nimi on Miro the Gamer, jos joku, joka kolmas tai joku neljäs video on pelivideo. Et joo, toi on niinku se suurin syy. Ja mä niinku muutenkaan hirveästi tykkää sitä nimestä enää, koska oikeesti se kuulostaa joltain, että se voisi olla niinku joku mun habbo-käyttäjän nimi, jonka mä tein joskus ala-asteella. Ja edelleen mä saan niitä kommentteja, että Miro sä matkit Ronin vanhaa nimeä? Ja vaikka mä oonkin todistanut, että mä nyt on The Gamer-nimeä siltä, niin no, nyt on vähän nimeä, niin ei tarvitse enää miettiä sitäkään. Paitsi että nyt munkin nimi koostuu etunimestä ja sukunimestä. Fuck. Eli joo, semmonen muutos. Toivottavasti mä en unohtanut sanoa mitään. Mut niin, tässä lähtee tätä kanavan nimi on Miro Wallin. Ja tota, mä aluksi mietin, että mä tekisin tästä jotenkin niinkun isomman jutun. Et niinkun sanotaan hyvästi Miro the Gamerille ja niinku iänne ja jostain tommosta. Mut nyt kun mä mietin sitä, niin se on vähän tarpeetonta, koska kuitenkin mä oon edelleen sama tyyppi. Vaikka tulee vähän pelivideoita, niin niitä kuitenkin tulee. Ja se videoiden niin kuin yleinen tunnelma tai semmonen, mikä se on, niin kuin, no tunnelma I guess, tulee kuitenkin olemaan samanlainen. Ja ei moni asia tuu muuttumaan oikeastaan. Et sen takia mä ajattelin, että tästä on turha tehdä mitään niin kuin isompaa juttua. Ja kertokaa jälleen kommenteissa, mitä videoita haluaisitte nähdä. Älkää jättäkää mitään pelivideoita, koska kun mä teen pelivideoita, mä tiedän kyllä, mistä peleissä mä haluan tehdä. Et älkää hyöttäkään niitä. Mut niin kun just jotain, jos tää on joku tietyn haasteen tai jos tää on ehdottanut niin puheenaihetta, mistä haluaisit, että mä puhun jollain videolla tai jotain tämmöstä, niin pistäkää kommentteihin. No mut joo, siinä mä ajattelin nopea vähän jakaa mun kuulumisia. Mun loppu ylioppilaskirjoitukset tossa maaliskuussa ja nyt mä oon niin kun varmasti ylioppilas, en niin kuin virallisesti, mutta kuitenkin varmasti. Et siihen niin kuin päättyi mun lukio, ja kirjoitusten jälkeen mulla oikeastaan ollut niin kuin lomaa. Ja silti videot tuli aika vähän, pahoittelut siitä. Sillä ei oikeastaan ole mitään kunnon syytä, mulla on vaan ollut vähän niin kuin enemmän sosiaalisia menoja kuin yleensä. Ja mä oon ollut myös vähän laiska, niin kuin mä en tiedä mitä videoita mä haluan tehdä. Mut nyt voi oikeastaan olla vähän kiireistä, koska mä sain töitä kesäksi syksyksi, ja koulutus siihen alkaa tossa toukokuussa. Et mulla on sit se. Kesäkuun alussa on pääsykokeet jatko-opintoihin. Mä en tiedä, lueeksi vielä niinku kunnolla tänä vuonna. Mutta jos mä ajattelin tänä vuonna päästä sinne tai yrittää täysillään, niin mun pitäisi lukea niinku tosi paljon. Ja mun pitäisi vihdoin käydä autokoulu loppuun. Se on niinku venynyt niin pahasti. Mutta mä yritän kuitenkin löytää aikaa myös YouTubelle. No mut joo, tässä videossa on vähän isompi ilmoitus ja vähän kuulumisia. Mut joo, ei mulla muuta. Muistakaa tilaa mun kanava, jos et ole vielä tehnyt niin. Ja menkää tsekkaa mun somet. Ei siinä muuta, se on moro.